kaikki valmista lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan paikalla päävalmentajat Hongalta Sefcikic ja Jarolta Aleksei Jeremenko sekä sitten pelaajat Jarolta Henrik Helmke ja Hongalta Markus Heimonen. Ja herra Jeremenko ja Helmke on kielenä sitten englanti kysymyksille. And welcome also in English to this press conference. Let's start, Aleksei, from you. Comments about this game. I think we deserve 3 points from this game, but of course 1 point is always good in an away game. I think first half was quite equal game. We were trying to get it under control, but second half we dominated, and of course Honda has their chances on the counter-attacks. But I'm happy with 1 point. 1 point is always 1 point, and you're collecting points, which is very important, because if we look at our schedule, first round, 11 games, 7 away, 4 home. So it's good to have points, right? Which is now already collected 7. I'm very pleased with my players' performance today. It was discipline, it was teamwork on the pitch, it was skills, it was nice football. Sometimes, when it's necessary, it was hard football. Both changing short passing game with the longer diagonal passes, and at the end of the day our press won't work today, so we cut Hong Kong on this calm moving ball around, and then so it worked this way. We tried to create some chances from the game, set pieces, and was some chances, but we got them on the press. So it's a part of the game, part of what we train into. I'm happy with the point. Thank you. Ja Sefki, Hongan päävalmentaja, kommentti. Joo, jos kautta tietysti Jaro on hyvässä virissä viimeiset kolme peliä. Tämä on kaikki täydet pisteet. Ja katsottiin niiden pelit ja käytiin vähän läpi niiden peliä, kaikki maalit, mitä ne on tehnyt ja mitä ne on tehnyt niistä peleistä. Ja tietysti ne on tehnyt aika paljon erikoistilanteita maaleja. Mun mielestä ne hallitsi sen aika hyvin, ei ollut mitään ongelmia siinä. Ja mun täytyy sanoa, että tänään oli ensimmäinen kerta. Ainakin se tuntui siellä vaihtopenkillä, että oli hyvä niin kuin rauhallinen olo meikäläisille, että asiat on toiminut hyvin. Ja saatiin aika paljon asioita tänä siihen edessä, just mitä tehtiin viime viikon treenissä. Ja tietysti harmi tämä kuitenkin tuntui, että kaksi pistettä taas menetettiin. Oli peli hyvissä kontrollissa, eka puoli aika muutama erittäin hyvin tilanteet saatiin tulla niin kuin oikealta. Sitten vaihdettiin puoli, mentiin vasemman kautta ja tietysti sen maali oli aivan loistava maali, se toinen jakso. Ja taas tämmöinen vähän helppo maali ja sitten se muutti koko pelitilanne ja sitten me oltiin vähän, ruvettiin vähän panikoimassa sitten maalin jälkeen, mutta sitten lopussa aikoina se Ron ylärimapuskui ja Rahimin veto ja pari muuta tilanteita. Että kokonaisuudessa mä olin erittäin tyytyväinen tuohon meidän pelaaminen ja se oli ensimmäinen peli, joka oli vähän balanssissa aika hyvin, niin hyvin tasapainossa koko ajan. Että, koska noissa aikaisemmissa peleissä oli vähän epätasapainotta, niin oli vähän niin liian isot välit ja se peli, syöttöpeli ei oikein toiminut, mutta tämän oli paljon tarvetta. Kiitoksia. Kuunnellaan vielä pelaajien kommentit. Henrik, how did it feel for you? What are your thoughts about this game? Yeah, I can only agree with what my coach said. I think first half it was quite difficult to control the game. Hong Kong knows we are a playing team, and they were very aggressive in the midfield, and so it was quite hard for us to have our passing game. We didn't create that many chances, but second half I think we dominated. We played good football, but they were always dangerous, and
after counterattacks, and then they scored an early goal in the second half. And so I think it's a good sign that we were able to come back and to score a goal. And it was a teamwork goal. Of course, they made a mistake, but it resulted because we pressed as a team and everybody worked for each other. And I think this looks very good this season. And so at the end, of course, we're happy with 1 point away, but of course I would have been more pleased with 3 points, but it's okay. Thank you. Kiitos. Ja Markus. Joo, no, samoin linjoilla Jeffkin kai. Harmittaa, että osuu kaikki mahtuu siihen kolmeen pojaan. Ja tämä tuolla se pieni nukahdukseen sitten päästä tasoihin. Ja oli tosi organisoitu ja pelattiin varmaan just paras peli tällä kaudella. Pallo kulki hyvin ja saatiin luotu hyviä paikkoja. Ja sääli, että päättyi 1-1, että on kaikki mahtu poikkoa. Kiitoksia. Kiitos. Onko toimittajilla lisäkysymyksiä valmentajille tai pelaajille? Ole hyvä. No, Sefkille kysymys. Tämä on teidän uusi lainapelaaja, niin milloin tulee mukaan ja mitä hän tuo teidän peliin ja mille paikalle? No, se on keskikenttä kuori poikka, mutta mä jaksan box to box pelaaja ja aika aggressiivinen. Ja et vähän sitä keskikenttä enemmän niistä vähän niitä syvyjuoksuja. Juokseen me ei välillä ole puuttunut. Ja tietysti meillä on kuitenkin aika pieni ringi, että meidän on pakko vähän pelaajia saada tästä mukana. Tietysti 2 päivää vielä aikaa, 2-3 päivää, niin meillä on jo nyt vasta 5-6 peliä tämän jälkeen niin pelattiin. Meillä on 4 loukkaantumisia ja ne ei ole ihan viikon kaksi, ne on 3-4 kuukautta ja sit tietysti vielä menee aika ennen kuin ne pääsee pelikunnossa ja kaikki, että pitää ajatella niinkin. Että ja mä haluan niin kuin tiedätkö, että okei, resurssit on mikä on, että niitä parhaampi pelaaja ei pysty tuomaan tänne, mutta mun mielestä ne, mitä ollaan tuotu tänne, ne on ollut hyvin vahvistuksia meille ja toivottavasti saada 1-2 vielä. Onko lisäkysymyksiä? Ole hyvä. Yeah, you made a change after 45 minutes with Johan. Did he have some sort of problem? Yeah, Johan had 2 days ago, he had fever. So he did not train the last training before. We were like looking how it developed, so yesterday he was alright to the evening. So he was not fever in the morning, so he came and said he would be able to play, but after 45 he felt just powerless. So we asked for the change. Henrik, it was a bit different goal today. Can you tell us about it? How did the situation come? Well, the center back had the ball, and we were focusing or waiting for mistakes, passing mistakes, and all the game long. And finally, we got our chance. It was not a very precise pass, a little bit too strong, and the pitch is wet, slippery. So I immediately put pressure on the other defender and Carlos Fondacaro as well. And I don't remember if it was a bad touch. Somehow Carlos managed to touch the ball, and I reacted fast. So I just took the ball and scored. So nothing much to say about it. Onko vielä muita kysymyksiä? Kiitoksia. Päätellään tämä. Thank you. Thank you.